Hyvää iltaa ja mikä meidän jakson numero on? 30. Täyskymppi tuli täyteen ja mitenkä sattukaan, niin meillä on vähän tavallaan juhlajakso nyt sitten kuitenkin. Kyllä, vähän parempaa seppälää taas. Muutenkin kuin sen 30 takia, mutta mennään siihen vähän myöhemmin sitten tuossa tarkemmin. Mitäs muuta vielä alkuun sanoa? Oliko jotain fiksua? Ei varmaan ole kyllä mitään fiksua. Tai siis, oh my god, mä mokasin tämän, koska sä sanoit, että mun pitää sanoa jotain fiksua. Ja No niin, lähdetään katsomaan näitä statseja kuitenkin. Mennäänpä eteenpäin, jes. Tällä viikolla pelattiin vain kahtena päivänä pubkia ja mikä se oli se maanantai? Maanantai oli challut. Jes, katsotaan vähän. Eli siis challun viimeinen pelipäivähän se oli kyseessä ja voittaja toki tiedettiin jo kauden alkaessa, mutta katsotaan. Mä en hyväksy edelleenkään, mitä? Että voittaja tiedettiin jo kauden alkaessa. No, mutta eihän Aspokomp ota muuta kuin voittoja. Et niillähän nyt no on niin kuin, ne voitti aina sanot. Keväällä ekan duon, sitten ne voitti toisen duon, sitten voitti tämän. No niin, kyllä. Onnittelut Aspokompille. Onnea Aspokompille. Hienosti. Nimetään nyt koko joukkue. Tiksu Veme, Mustikas otti Kahola ja sitten täällä oli Tuuraina myöskin Penteller ja Jemmo sitten muutamana päivänä. Kyllä vain. Ja tässä oli siis tosiaan tilanne, että oli 5 pisteen eroilla ennen viimeistä pelipäivää. Ja ennen viimeistä karttaa Aspokompi johti Frendiä 3 pisteellä. Mm-hmm. Ja siis Frendyhän ajoi sitten Frendyn syliin. Niin siis kyllä. Työkavereiden syliin ajoi. Kyllä, on muuten varma. Muistankin nähneeni tämän. Elikkä siis, joo. Meillä mahtaa olla tiukat keskustelut kahvihuoneessa. Niin, ja nyt tälläin reporterina tajusin tässä vaiheessa, tästähän olisi pitänyt ehdottomasti kysyä. Pitää pyytää heiltä kommentit vaikka sitten videon alle tuohon kommenttikenttään, joo. Että miten tämä käsiteltiin firman sisällä. Että mestaruushaaveet meni työkavereiden käsissä. Kyllä, NS omat tuhosi. Mutta kuitenkin sitten vielä Aspokop vetäisi voiton siitä viimeisestä pelistä. No niin. Että se oli näytöstyyliin sitten. Niin. Ei yllättänyt ollenkaan, kun Tiksu on pelillä. Joo, mutta oliko mitään muuta sellaista yllättävää? Oli. Tässä oli nimittäin sitten Enfo ohitti Capgeminin ja nousi 3. Eli ei ollutkaan 3 taistelu, vaan 4 taistelu. Eli 4. sieltä. Eikö Enfokin kanaan pitää katsoa ihan? Joo, otti näköjään kanaan viimeisenä päivänä myöskin Enfo. Tuostahan puhuttiin monessa tarkissa aikaisemmin, että ei ole vieläkään Enfo ottanutkaan. Ei vieläkään. Nyt sitten taisi olla 2 viimeisenä pelipäivänä. En ihan väärin muista, niin edellisenäkin ottivat. Ja kauden loppuun päin sitten sieltäkin alko kananmaku löytymä. Joo, itse asiassa Enfo on noussut 2. Mm-hmm. Joo. Joo, muuten ei, niin. Joo, muuten ei mitään sijoitusmuutoksia tapahtunut täällä viimeisenä pelipäivänä. Että tässä oli oikeastaan nämä pääpointit challuista ja silleen voidaan mennä Mastersin puolelle, joka pelattiin tiistaina. Yes. Ja no, sehän me tiedettiin jo kauan sitten, että Securitas voitti. Kyllä, onnittelut. Huikea suoritus. Hyvä. Ja 62 pisteen erolla se SSAB:hen. Siellä oli kyllä. Voidaan vielä kerran ihailla tätä tasaisuutta, mikä heillä on. Että heillä ei ollut yhtään semmoista kunnon lörähdyspäivää. Mm. 3 pistettä näyttää tässä vähän pieniltä palkilta, mutta ei se olisi pieni palkki millään muulla joukkueella. Niin. Ja tosi että tuolla keskiarvolla on kuitenkin 6 pistettä per peli, niin on ihan hyvä vielä. On todella, todella kovaa suoritusta. Joo. Uskomattomia pelureita. Sitten niin. Siellä on tapahtunut täällä enemmän muutoksia viimeisenä pelipäivänä. Siellä on Elisa Ab Originals tullut 3 sijaa ylöspäin, eli noussut 3. Heillä oli hyvä pelipäivä. Siellä on vähän sisunnuttu siitä tarpeeksi ja liekitetty sitä, että onko he nykyään 2. tiimi. Niin. Sä saatoit ehkä olla tässä sitten yhtenä liekin heittimenä. Sovitaan näin, että olin liekin heittimenä, joo, kyllä. Mutta se näköjään kannatti, kun tulokset parannut, mutta oikea syyhän tähän on se, että herra Hopotus-Lopotus on palannut pitkältä matkaltaan takaisin. Aivan. Sen takia joukkue rupesi tässä pärjäämään, että Hopohan tunnetaan kanaliikan menestyneempänä pelaajana.
mestaruksia on vyön alla, niin alko tapahtua sitten muullakin jo. Joo, niinpä. Eli siitä oli sitten kaikki kiinni. Kyllä. Aresportti on sitten kirinyt Etteplanin ohi karsintarajan paremmalle puolelle. Ei tarvikaan karsia. Aivan, eli siis Are on noussut tänne tyylikkästi. Ja, siis Etteplanin ohi, eli onko myöskin Gigantin ohi sitten? Tästä no ilmeisesti on. Joo. Joo, näyttäisi olevan näin, että... Joo, no niin, mutta kuitenkin top 8 on, Are on just se viimeinen, joka ei joudu sitten karsimaan. Joo. Ensi kautta ajatellen, että Gigantista alaspäin sitten loput pääsee kokeilemaan vielä karsintojen kautta. Joo, sitten meillä on vielä tämä Valtori ja Jimsin viimeisen sijan taistelu. Ja se nyt sitten päättyi Valtorin eduksi. Niin, eli tähän meni nyt niin, että heillä vaihtui nämä sijoitukset. Joo, se oli vuorotellen. Päivänä, että ennen vikapäivä Valtori oli vielä viimeisenä, mutta 10 pojoa. Joo. Ja Jimsi 4 pojoa. Ja... Joo, ne vuorotteli tuossa niinku parit päivät. Ja tosiaan kuulin tällaista huhua luotettavasta lähteestä, että Valtorilla ja Jimsillä oli jonkunlainen ajatus ollut ratkaista pannutappelulla. Mm-hmm. Tai jollain nyrkittelyllä, niin kuin samaan paikkaan hyppäämisellä tämä homma, mutta tota, mm-hmm. siitä oli sitten toinen joukkue jänistänyt. Ai. Ja tota, sitten se hoidettiin ihan normaalilla pelillä. Joo, Valtorilla meni noin hyvin ja nyt hän vähän voi ehkä tässäkin sanoa, että tuolta Discordista hommasta hän on tehnyt tähän taas pelaajaostoja, että katsotaan sitten miten kiipeivät taas ensi kaudella, että siellä on uutta vahvistusta joukkueeseen, että kun ei muuten pärjää, niin sit pitää lähteä ostelemaan niitä pelaajia. Niin. No, se keino se on sekin sitten. Tällehän tämä toimii kyllä. Kaikki joutuu kuitenkin pelaamaan siellä kentällä. Niin, kaikki tiet vie Valtorille jossain vaiheessa, että kavaa. Olisikohan mulle töitä. Mennäänkö sitten klippeihin? Joo, mennään katsomaan vähän. Meillä on, ei ole ihan hirveän monta klippiä, mutta on kuitenkin. Ja tämä on nyt huikea tilanne jotenkin, kun... Tällä kertaa asiahan on siis niin, että minä en ole niitä nähnyt, mutta siihen oot. Ja nyt... Laitetaan ihan vielä, laitan sulle vielä jaon tosta noin, niin... Onneksi sä et ole siellä missään klipissä, kun sä et ollut pelaamassa. Niin, ei kato, nää on nää, kun nyt oli Challut ja Mastersit, niin nää on pelkästään hyville pelaajille, niin kuin nää tän viikon niin. Pelit. Niin... Jos sä ois kato ollut pelaamassa, niin nää olis täynnä pelkkiä Fettiksen kuolemia. Ah. Joo. No, katsotaan nyt silti läpi, mutta tota, lähdetään tästä failiosastosta, jos oikein ymmärsin tämän tilanteen. Joku ei mene ihan putkeen tässä. Ehkä. Ja nyt tämä rote tulee olemaan mielenkiintoinen. C-pärin näköjään tippui siellä taustalla. Friendin on pakko selvitä tästä rotesta, jos he haluaa tästä tilannetta vielä voittaa. Raivo-Pekka tippuu valitettavasti siihen ja auto ottaa hienon backflipin. Lähteekö haastamaan kaikesta huolimatta itse asiassa omia kavereita? Ei ole kyllä annettu kyllä. Niin kuin, tää ylimääräistä siimaa tässä tilanteessa. Se laitettiin luikero. Katsotaan, tilan saa Naatti menee ikävästi yli. Viljami hoisaa kylkeensä. Ottaa Gag Horrorin siinä hienosti vaiheet. Kaksi tilanne. Ja Fortumi tulee pelastamaan. Mutta Naatti tuhoaa. Naatti tuhoaa tilanteen ja tuhoaa haaveet Challun mestaruudesta. Ellei sitten tässä nyt satu näitä pisteet varastetaan vielä, niin se tarkoittaa sitä, että tämä oli kyllä vähän tämmöinen tilanne, että tuossa niin molemmat joukkueet hävisivät, ja tuli taustaltakin kuullaan. Niin, ja... niin. Mut niin, tässä se nyt on, mistä mainittiin, että kahvihuoneeseen keskusteltava, että mihin päättyi toisen friendin joukkueen, mikä oli kummankin joukkueen nimi, että kumpi oli kumpi friendi, mutta pääfriendi, voittaja, toiseksi tullut friendi oli vaan friendi, ja sitten tämä toinen friendi oli friendi Musakorneri. Jes, eli Musakorneri pilasi friendin. Kyllä. Voittotaistelu niin sanotusti tästä tilanteesta. Yes. No niin, mutta siinä olikin viikon failit. Vähän epäilen taas kyllä, että faili vaan olisi tapahtunut olla, että olisi ehkä tullut enemmänkin. Joo. Vähän voi aina muistuttaa, että ottakaa klippejä. Nämä on näitä kiva katsoa, mutta jonkun pitää myöskin ottaa niitä. Niinpä, niinpä. Mutta katsotaan vähän sitten niitä onnistumisia. Joo. Fini ottaa justiinsa pisteen sitä temputta pois, samoin kuin Tiksu tipahtaa alas tuolta kukkulalta ja jää kyllä sitten siihen. Kahola joutuu Mustikosetin kanssa jatkamaan sitä peliä kahdestaan eteenpäin, että Dolku pistääkin Fortunelta kaveriin kuulaa. Kahola melkein se jää, mutta ei aivan.
Ja Tiksusta myöskään kukaan ei huomaa pistettä ottaa kotiin. Nyt se on tosiaan Fortumilta enää se tuo Dolphin jäljellä. Löytää sen Kaholan sieltä. Löytääkö vielä Mustikko sen tietää sen tasan tarkkaan, missä kaveri on. Ja kyllä se komeasti ottaa sieltä Aspakompi kaverit matalaksi. Ja näin se siitä hommasta etenee. Samaan käsillä Efikoudi. Jaa, siinä poistettiin mestarit Servulta. Mm-hmm. Tässä on nyt molempia kiusattu. Niin, ihan totta, että katsotaan vaan semmoisia klippejä, missä nämä top-joukkueet epäonnistuu, niin se on niinku ainut oikea tapa. Joo. Sitten seuraava. Ja seuraavakin taitaa olla vielä onnistumisosasto. Joo. Yrittää tietä, ylittää hirveät määrät, heitetä tavaraa puolia toisin. Pyrofini tipahtaa, Supakofi tipahtaa, Lord Nyri edelleen on yhdellä HP:llä sillä taustalla, kerkee hiilaamaan, mutta niin tipahtaa Donitsikin. Ja nyt tulee Frendi myöskin sieltä taustalta, sitten samaa lykkyy tähän näin Finnari vierestä. Podesta tipahtaa heti kättelyssä, ja näin sieltä tulee Frendin kaverit sitä Efikoudin pelaajien ruuvin vierestä. Efikoudi tosiaan paistoon lähtee, niin lähtee myöskin Frendi, Aspokompi, Mustikosotti ja Kahola ottaa kaikki kaverit siihen. Alta aika yksikönen, näin siellä pelkkä Finnaari kolmikko enää on pelissä mukana, mutta... Aika nätisti lähti kyllä. Siinäkin nyt sitten mestarit kiusasi sitten kakkosesta joukkuetta. Että tuota... Niin. Ensin oli kato molemmista yksi ja sitten oli se lopputulos. Eli tavallaan ihan vain nämä klipit katsomalla olisi voinut tietää, että kumpi voitti. Joo. Rupesin tuossa miettimään, että taidetaan All Starsissakin nähdä aika monta pelaajaa Aspokompin joukkuesta. Ihan syystäkin kyllä. Siinä. Meillä on pari semmoista vähän erikoisempaa tilannetta. Kyllä. Tuossa feikataan stunnia. Nyt tulee oma stunni. Joo, siitä. Ei ole todellista. Siinä olisi Elisan jätkellut pari kertaa ilmaiset jo tarjolla. Nyt noin, siihen tipahtaa ensimmäinen. Sitten tulee toinen. Ja hyvä poltto tulee siellä vielä. Mutta niin vaan, urakoitsija Maukki sitten se ottaa molemmat, mutta sen jälkeen jää siihen Vakkeron Molotoviin ja siihen tipahtaa Jaarikori, siihen tipahtaa muuten myöskin Maukkis. Ja urakoitsija jää tänne yksinäinen miettimään, että kylläpä taas meni muuten sitten jokseenkin onnistuneesti tämä homma, nimittäin otettiin pojat pois ja nyt saadaan jatkaa peliä kolmen tsemppipelaajan turvi niin sanotaan. Joo, vähän taas tuommoinen kaikki hävii tyyppinen tilanne oli sitten siinäkin. Joo. Hienoa omien fläsäämistä. Ja näinköhän nuokin huustossa, että ei haittaa, niin kuin Pinja opetti. Niin varmaan että... oli. Joo, ei haittaa, ei haittaa. Lähesin omat, ei haittaa. No siitä on kyllä tullut semmoinen juttu. Kieltämättä. Se johtuu, mutta nyt rupesin miettimään, pakko sanoa tähän väliin, kun tuli hyvä ajatus mieleen. Tämä ei haittaa juttu Pinja. Pinjassa pelaa herra. Aiemmin meillä oli sitten se juttu, se herran juttu, että väärä koppi. Joo. Nämä huudot tulee niinku herran perässä. Niin jo, joo. Jännittävää. Mutta joo, se oli semmoinen ajatus tähän väliin. Katsotaan viimeinen klippi. Yes. Kahden kaverin välistä. Hyvä, ettei mennyt kavereiden jalkojen välistä sieltä. Ajaa Zerosin päälle. Ottaako pisteet siitä vai mitä tekee Sorjonen? Ottaa pölliin ne pisteet ampumalla. Käy hakemassa pikkukopista mutantin Red Dotilaisen jälkeen. Lähtee hakemaan Paternatsia ja osuu nyt. Ei osuu. David Brown Santasalon sutkivon Sorjonen ottaa kuitenkin Paternatsilta pisteet siitä naaman edestä ja oli pahan kartan aloitus voi Herttille ja katso ja ui, pääsi vielä renkaalle, olisi nyt heittänyt katolla ja se olisi ollut vielä kaikista parasta, että olisi heittänyt auto. Semmoinen autotaistelu sitten siihen, mutta tuo on kyllä vähän epäreilu, jos ajaa yli, niin kyllä sit pitäisi antaa piste siitä, ei saa varastaa tuo. Ai. Viime viikollahan oli kans joku autotaistelu karta-alus. Oliko se toi sama auto kohta, vai oliko se jostain eri kohdasta? Voisiko ollut siellä... ihan sama risteys kyllä vielä? Nyt niin, kun siellä oli ainakin putteri mukana kuitenkin siinä taistelussa. Sehän kuoli siinä jossain alussa. Mutta joo, tämmöiset on. Autot on tärkeitä. Muistetaan hypätä autolla, mutta sitten ei kannata ehkä mennä, jos vihu kärkee ensin. Niin, ja jos on niinku jo kerran taisteltu samasta autosta, niin ehkä ne muutkin tulee uudestaan, että kaikki ei oli vaan... Ei kannata luovuttaa kyllä vihulle. Niin, joo. Joo, mutta hei, siinä oli klipit. Sitten seuraavaksi mennään katsomaan, että... Mitähän meillä on täällä? Ei kerrota, kohta näette. Ei, okei, selvä. No niin, nyt meillä on täällä vieraita studiossa ja meillä on täällä Masters... Mestarit, Lettu ja Kuupot, tervetuloa. Kiitos. Ja onneksi olkoon kanalle. Onneksi olkoon tosi paljon.
mestaruudesta, masterista suolla, huhuh, taas, toinen mestaruusputke. Niin, niin, ja huikeilla lukemilla, 62 pisteero SSAB:hen. Joo, kyllähän siinä jonkin verran eroa oli. Miten te kommentoisitte tätä teidän ylivoimaa? Ei kommentoi. Tiimityö, tiimityöskentely. Nimenomaan, sitä just. Joo, teillä oli tosi tasavahva tiimi ja tasaisesti pelasitte päivästä toiseen vielä, niin miten te kommentoisitte niin kuin tiimin kasvua tähän pisteeseen? Ehkä semmoista, että pari kuukautta kauttahan me pelattiin yhdessä, että olisiko Hunspotille ollut ehkä, olisiko ollut kolmas vai neljäs kausi peräti, kolmas ainakin. Ja Karviksellä kanssa taisi olla toinen kokonainen kausi, ellei jopa kolmas sitten taas sillä, kun Hunspot on pelannut yhden kauden enemmän kuin Karvis, minä muista kummin se on, onko se 4-3 vai 3-2. Mutta sen kun samalla porukalla saadaan pelata, niin kuin meillä ei yhtään kautta tähän mennessä ollut vielä sillä lailla, että olisi pystytty pelaamaan niin kuin, tai perättäisiin kausi, että olisi mennyt samalla porukalla, niin ehkä se on siitä, että sit peli rupeaa rullaan jossain vaiheessa kuitenkin, ja sitten se on helppo jatkaa siitä, mihin jäätiin niin kuin aikaisemmin, että niin kuin, kun kuvio on tuttu ja ukot vierellä on tuttu, niin ei se siitä paljon muutu. Yksi, mikä mä väittäisin, että on ollut myös iso tekijänä, on se, että ollaan siis kaikki käytännössä oltu samassa kohteessa työntekijöinä. Ollaan siis päivittäin tavattu myös toisiamme, niin pystynyt sitten vähän niin kuin pelien ulkopuolella juttelemaan asioista ja miten nähdään tilanne Kanaliigassa ylipäätänsä. Eli ei ole tarvinnut niin kuin miettiä, että mitä niin kuin kahvihuoneessa sitten keskustellaan. Että... Ei, ja ehkä se on ollut varmaan ollutkin se juttu just nimenomaan tässä, niin kuin, että kun saatiin niin kuin, että omasta talosta kaikki äijät, niin on ollut nimenomaan se juttu, että on yhteydet muutenkin kuin vaan pelkästään pelikentillä, että kuitenkin kaikki meistä pelittää välillä vähän eri porukoissakin sun muuta niin kuin vapaa-ajalla, niin sitten kuitenkin taas sit sillä, että pysyy semmoinen tilanne yhteys, ettei nähdä niin kuin vaan liikapäivinä tai muuten, vaan se keskusteluyhteys on koko ajan vähän niin kuin auki kuitenkin, myös vapaa-ajalla muutenkin. Niin. Ja se on varmaan helpottanut paljon, kun ollaan pystytty viime kaudellakin silloin ennen sitä puolen välin nousua, mistä se sitten lähti, niin paljon kertailee ja pähkäilee ja pohtii, että mikä on homman nimi. Miten tästä eteenpäin, niin ehkä se on se. Se on varmaan iso juttu ehkä. Semmoinen ryhmäytyminen vähän väkisinkin. Ja siltä se on näyttänyt kentälläkin, että tosi tehokkaasti joukkueena niin kuin homma toimii. Katsotaan kohta yksi klippi, niin siinä on aika hyvä esimerkki kyllä just tästä, miten joukkueena homma toimii. Upeeta katsottavaa. No, oletko sä sanoa jotain? Ei, sanoa vaan, että joo. Okei, no kausi meni tosi hienosti, mutta jäikö sitten jotain hampaankoloon? No, omassa performanssissa ehkä jäi vähän jotain hampaankoloon. Mulla meni se 3 viikkoa, mitä pelasin, niin meni mielestä ihan hyvin, mutta sitten lopuksi mä olinkin vaan syöttinen. Syötti? Niin. Okei. Mites kuupon alle seikkailut? No, ehkä niitäkin on tullut. Nyt ihan riittävästi nähtyä, ainakin toistaiseksi. Okei, jäikö letulla jotain? Samat kuin Kuuppiksella, että toki siihen joukkueeseen sillä syventää enemmän sen, mutta että mä tahmasin tosi paljon ekat 3 viikkoa itse, että silloin Kuuppiksella taas oli niin kuin pelit, ja se niin kuin pystyi olemaan semmoinen niin kuin johtava esimerkki siellä pelikentällä niin kuin myös noilla meidän nuoremmille äijille niin kuin siihen pelittämiseen. Niin sitten en tiedä, ehkä tohon sitten oli sellainen, että sitten mä kokosin itteeni 3 viikkoa ja sitten alkoi rullaamaan se oma touhu ja sitten alkoi kuupanalainen seikkailut siellä serverillä ja sitten tuli kaiken näköisiä sattumuksia, mutta et lähinnä et, ei oikein muuten, ehkä se oma performanssi siellä alku oli vähän meh. Ja sitten olikin hankala enää päästä niihin omiin tavoitteisiin, että saada se 10 tappoa per pelipäivä, että 5 frakiimme siitä jäi, mut. Ei oikein muuta. Ihan jees, ihan jees. Onneksi loppuun päin lähti luistaa se oma peli. Eli te olette hyvin täydentänyt sitten toisianne, kun toisella on mennyt huonosti 3 ja toisella loput. No kuitenkin. Joo, oikeastaan koko joukko. Ja kaikkihan siinä tietysti duunia teki, teistä voisi sille sanoa, että vaikka pelkästään Kuuppista ja mä oon sen tehnyt loppuviikon, että kaikki siinä teki tasaisesti, mutta se oli kyllä tämän joukkojen vahvuus koko
kauden ja viime kauden lopun kanssa. Jos jollain on vähän huonompi pelipäivä, niin kolme muuta ukkoa pystyy ottaa sen niin kuin ukkelin kantoa siitä ja jeesaa sen sitten niin kuin kanssa sinne mäen päälle. Joo, no sitä yritin hakea sanoa vähän hölmästi. Että... Joo, ja siis kyllähän siinä oli muun muassa just Karviksilla isoja päiviä siinä. Kantava voima oli muutama pelipäivä siinä, kun meikäläinen oli kuupanalla seikkailessa ja Lettu vielä käynnistyi siinä jonkun aikaa. Dieselkone heräili. Karvis otti isoa roolia monesti niissä tiukoissa paikoissa sitten esiin. Tästä nostaa heti muutamia klippejäkin tällä kanavalla, jotka katsottu viime viikkoina, missä Karvikselta aika kovaa spreitä lähtee ohimenevä auto. Oli joku tosi hieno klippi. Niin olikin muuta. Joo, viikolla. Se oli hieno. Kovan näköistä suorittamista kieltämättä. No totta, muodostuko teille jotain arkkivihollisia tai jotain tiettyjä tiimejä, henkilöitä? No, mulla on ehkä muodostunut niinku läpi kausien niin tuolta nykyiseltä CG:ltä löytyvä CNFND. Okei, minkälaista teillä on keskinäistä? En mä tiedä, kokeeko hän samanlailla, mutta Confiden kanssa niin on otettu aika paljon yhteen. Ja en ole itse asiassa täysin varma, mutta mulla taitaa tällä hetkellä, jos katsoo tämänkin kauden noin tilastot, niin eniten otettua damakea annettua on vissiin jompikumpi niin, just Confiden kanssa. Noniin. Onko Letulla arkkivihollisia? Mulla on nyt servu täynnä. Kaikki. No melkein kaikki, mutta... Kyllä mieleenpainuvimmat on jäänyt niin tuosta alusta asti, kun on väännetty, että siellä on Jaarli, sitten löytyy Kamperi, jonka aina heitetään läpyskää pelipäivinäkin niin tuolla sitten Steamin puolella, GLHF, ja jos jotain ei jommakumman saa siellä pelikentällä napattua, niin kyllä siellä aika nopea ruoska viuhuu. Sitten on tietysti, just niin kuin Kuppi sanoi, tuo CNFND on myös yksi tämmöinen, että en muista, olisiko mullakin ollut tilastot silleen, ehkä eniten ottanut osumaa just nimenomaan Elisa Aborikinilsilta, vaan annoinko sinne, ja sitten ottanut taas CG-ilta, jo jomminkummin päin se meni. Mutta nämä samat hahmot sieltä löytyy kyllä, että niinku arkkivihuja. Jotenkin voisin kuvitella, että aika monella tuolla Mastersin pelaajalla on semmoinen, että katso, että sain Nokin ja se oli Lettu, niin siellä alkaa semmoinen hurraaminen, että jes. Eikä, että siellä on toisiakin suuntaan niinku tämmöisiä arkkivihollisuuksia aika paljon. Joo, kyllä sieltä on joskus kuullut. Huutelua siitä kanssa ja kommentteja, niin kuin tietysti hyvällä maulla, mutta kuitenkin, että päivä on pelastettu, että nappas meikäläisestä päänahan sieltä, niin sitten voi lähteä tyytyväisen nukkuun. Kyllä. Katsotaanko me sitten... Katsotaan tyytyväisenä nukkumaan sen takia. Katsotaanko tähän väliin se klippi? Joo. Täältä jakoa päälle hetkinen. Näkyykö se teille täältä totta? Joo. Tilanne sitten laitetaan. Tämä on siis aika pitkä pätkä. Tässä on, en tiedä, ehkä muistatte jo tästä alkuasetelmasta, mistä pelistä on kyse. Niin ihan kivaa kuulla, jos tulee jotakin kommenttia, että mitä mietitte joukkueena tässä tapahtumien melskeessä, niin huuetaan vähän kästerin päälle sitten tässä porukalla. Niin katsotaan tästä pelin loppu. Tämä on antanut aina tarpeekseen paljon aikaisemmassa vaiheessa kuin muu joukkue. Ja... Niin, kyllä. Aboriginals on nyt sitten neljä parhaan joukossa tässä kartassa heti. Vähän annettiin suolaa herkin suuntaan tästä resetinä herran välisestä kamppailustaan, niin kaverit pistää sitten pöytään. Tässähän meillä oli kuitenkin tulee ollut jo aikaisemmin, niin vähän tilannetta, mutta neljä joukkuetta on jäljellä molemmat, tai kaikki neljä joukkuetta. Toi kaksi on kaksi split, mitä me ollaan pystytty läpikauden tekemään, niin on mun mielestä ollut tosi iso merkittävä tekijä sitten nimenomaan tähän kautta, joka on osa syy siihen, että minkä takia meillä oli niin iso pisteero sitten muihin. Uskoisin, tai uskaltaisin väittää näin. Ja tässä näkee, kuinka hyvin se makselee, että pystytään pelaamaan isolla, splitillä ja ottaa kontrolleja ja kutsaamaan jengejä ympäriltä. Silloin kun se osuu kohdalleen, niin sitten se vaan toimii. Ei se oikein voi muuta sanoa. Ihan korjaa sieltä heti ensimmäisen kaverin. Joo, ja nämä tandemit nimenomaan. Tässä varmaan näkyy just se, että toi Hunspot ja Karvis on pelannut keskenään aika paljon niin kuin alusta asti. Ne aloitteli aika samoihin aikoihin pelit ja niillä toimii hyvin toi keskinäispeli. Toki kaikilla meillä toimii se siitä, mutta niin kuin jos tarvitset optimaaliset duot haetaan, niin mulla ja Kuupiksella, että meillä on niin pitkä historia yhdessä niin pelattaa peliä, niin Kuupis aika hyvin lukee, mutta mun
ehkä välillä vähän pähkähulluikin puskujuttuja, kun mä lähden virittelemään yksikseen jotain jonnekin, niin se aika hyvin lukee ja paikkaa sitä. Niin kuin toi vestilaita, kun sviipattiin toi pelto tuolla toisella puolella tietä tyhjäksi kuppiksen kanssa, niin se oli koko ajan supporttina siinä, eikä mun tarvinnut erikseen sillä lailla koolla. Ja sitten taas Hunspot ja Karvis jää tänne toiselle laidalle kahdestaan jakelee, jolloin myös kontrolloi samalla sen, että tuolta niin suon puolelta ei tuu mua ja kuupista selkään kukaan. Et koko ajan tiesi, että saadaan tapella rauhassa se niin kuin eteenpäin vihollista vastaan, että kylkeen ei tuu kukaan sekoille. Todella mahdoton paikka enää pelaa, koska Sekrytos pääsee nimenomaan näin leveeltä pelaamaan. Siellä on jokaisesta suunnasta tulee tällä hetkellä kuulaa Finspoin knokeissa. Nyt tiedetään, että kaksi kaveria on siellä kiven takana. Ja sinne ruvetaan tykittämään. Karvapeikko ottaa Finspoista pisteet. Nyt se on itse asiassa toistaiseksi kolmella. No ei ole enää. Sitäkään Latrumsteri tippuu Karvapeikolle. Ja kyllä tämä rupeaa olemaan loppualku. Eli ei muuta kuin hyvää yötä Giganttia seuraavaan peliin. Oliko täällä ykkös joku supi sitten? Sekuritas on saapunut paikalle ja osoittaa harpendit. Sen, minkä takia hän on harpendit, joo. Ja siitä. Siitä se napataan. Tuli 22 tappoa, se on lempäällä luku, mutta harvoin näkyy tuossa tappotila. Niin, 22 tappoa ja kanaani oli aika tommonen reipas. Ei varmaan ihan joka viikko tämmöstä. Joo, ei todellakaan, on tuo Masters niin kuin sen verran kovatasoinen, niin kuin, varsinkin niin kuin tänä päivänä, että ei tuommoisia niin ei tule ihan todellakaan joka päivä, eikä välttämättä niin kuin edes monta kertaa kaudessa, että semmoinen niin kuin voitto 10 plus tappoa, niin se on jo mun mielestä semmoinen niin tosi hyvä suoritus, että joku 12-13 tappoa ja voitto, niin sitten puhutaan niin kuin jo sellaisesta aika isosta pelistä niin kuin täällä, koska ei näe tämmöisiä parinkymmenen tapon Volcano, niin näitä ei kyllä tule ihan joka päivä. Ja tuli myös jotenkin hyvä, kun mainitsitte Elisa Borginalsin ja CNFND, ja nehän tuossa sitten jäi alle sit just tässä klipissä. Niin sopivasti. Sattui jotenkin aika hyvin nyt, ei ollut yhtään suunniteltu, mutta hienoa katsottavaa. Mutta joo, se siitä klipistä. Vaihat sä jaon. Kyllä. Jes, Desa, mitä sitten? No, sitten ollaan kuultu, että te ette olisi jatkamassa enää Kanaliigassa tämän kauden jälkeen. Niin. Joo. Mä voin vaikka aloittaa, niin siis itse tosiaan niin jo kauden aikana niin vaihtui sitten toi työpaikka itselläni ja on toisessa firmassa nykyään. Ja sinne nyt toistaiseksi ollaan jäämässä. En sitten tiedä vielä, että tuleeko uudessa firmassa mahdollisesti jonkinlaista kanaliika peliporukkaa saamaan aikaiseksi, mutta ainakin selostusta tuun jatkamaan sitten ihan mielelläni. Mieluusti myös just nimenomaan Hunspotin kanssa, että niissä meiningeissä ainakin tuun jatkamaan sitten Kanaliikan puolella. Haluatko sä kertoa, missä sä oot nykyään töissä? LT, eli Lassila Tikaloja. Okei. Okay. Sen verran iso firma, olisi, että luulisit, niin, että sieltäkin muutama pelaaja löytyy. Voisi kuvitella. Voisi kuvitella, joo. Ja kyllähän sieltä varmaan, siis, niin kuin, jos vaan laittaisi jotain viestiä firman laajuisesti, niin ihan varmasti löytyisi, mutta mä oon vähän nössö, niin en mä viittinyt laittaa vielä. Okei. Okay. olisiko sulla mielenkiintoa laittaa sieltä joukkuet kasa? No mä ihan siis niinku oman osaston periaatteessa niinku lähempiä työkavereita ja kysellyt vähän, että olisiko ne kiinnostunut tämmöisestä, mutta ei niillä ole aikaa Kanaliigalle, niin sitten mä oon todennut, että no ehkä mä odottelen parempaa aikaa hetkeä. Okei. No mites Lettu, sun jatkosuunnitelmat? Opiskelemaan olisi tarkoitus suunnata, niin sen takia sitten tässä loppuu niin tämä kanssa, että en viitti niin jatkaa enää keväämmälle. On ollut niin työsopimus vielä voimassa tietenkin, mutta sen sitten aika näyttää, että opiskelee pääsee ja katsoo sitten, jos sitten mahdollisesti tulevaisuuden työpaikassa sit on joku peliporukka, niin kenties sitten, että niin kuin mä silloin sanoin jo aikaisemminkin, että ei pidä sanoa, että ei koskaan, mutta se kun niin liiveistä ette mua enää tule näkemään niin näissä peleissä, että sen saa sitten seuraavat soidun kantajat, Karvis, Hunspotti tai jotkut muut sitten hoitaa jatkossa. Että
En tiedä. Innolla odotan, mutta et en mä tästä mihinkään katoa, että vaikka niinku tämä olisikin ollut viimeinen kausi kokonaisuudessaan, en pelaa enää, niin kyllä totta kai edelleen. Aina jos vieraksi kutsutaan, niin tuu tietysti analysoimaan settejä tai katsotaan, jos sieltä liigalta löytyy jotain muuta ruutua meikäläiselle sitten toki selostuksiinkin, että jos porukka tarvii Aisa paria, ja nyt kun itse on kokonaan vapaa, ei pelaa missään liigoissa, niin voisit käydä röpöttelemään siellä tuommoista niin kuin paikkarihommat. En hae mitään aktiiviselosta roolia, niin meillä on mun mielestä liigas kauttaaltaan joka sarjatasolla tosi hyvät selostajat, ja niitä on tosi kiva kaikkia katsoa, kaikki vähän erilaisia, mutta silti niin kuin tarjoaa hyvää kontsaa siellä, niin. Sitten siihen lähinnä se on niinku paikkariksi sinne, että jos tarvii, niin menee sitten jeesailemaan. Mutta mielellään tietysti yhteisön mukana jotain viritellään. Viimeistään se taas Squad-kautta ajatellen, niin scrimmei sun muita tuun hostailemaan ja pyörittelee taas normaaliin tahtiin. Et yhteisö on antanut paljon kaikkea näiden seasonien aikana, niin kiva antaa takaisin, vaikka omat pelit on kiinni tässä. No niin, ja tuutte varmaan kanamikseilläkin pyörimään. Todellakin. Joo. Vaikka hyvin vähän siellä on tullut pyörittyä. Ehkä jatkossa enemmän. Joo. Niin, nyt jos muuta kanaliikailua ei ole, niin sitten ainakin kanamikseja pelailee Discordin. Onhan tämä tavallaan vähän semmoinen, mitä sanoisi, aikakauden loppukin. Että ihan kiva antaa niinku muillekin mahdollisuus sit välillä menestyä tuolla. On nyt pari kautta katsottu tätä meininkiä, niin kenen vuoro sitten ensi kaudella olla siellä kärjessä? Jännittävää. Joo, tämmöinen. Niin, siis ensi kaudella on uusi mestari ja sitten on myös niinku kaikissa tilastoissa löytyy ihan uusia nimiä, sitten saa sellaisia, mitä me ei syödä pois sieltä, niin kokonaan meidän joukko ylipäänsäkään. Mielenkiinnolla odotan, minkälaista päännöt se nyt tulee sitten, kun sieltä tulee sellainen tietynlainen valtatyhjiö. Että onko se Aboriginals nyt sitten se, mitä kamperi tuolla on pitkään jo luukuttanut nyt, kun kausi päättyy. Niin, mä tykkään, mutta sama saabi, ne pelasi tosi hyvin loppukautta kohti koko ajan, niin peli oikeasti parani tosi paljon. En yhtään yllättäisi, vaikka Saabi olisi seuraavan kauden mestari. Kyllä. Ja itse asiassa, mikä mua niinku yllätti itse henkilökohtaisesti, niin se kuinka hyvin CG:n, onko nyt taktiset sandaalit vai mikä tämä liiganimensä siinä oli, niin, suoriutui koko kauden aikana. Siitä huolimatta, että siis onhan niinku hyviä pelaajia joka tapauksessa, mutta että sijoittautuivat niinkin hyvin tällä kaudella, koska on kuitenkin ensimmäinen sitten kausi sillä joukkueella varsinaisesti. Joo. Osaatteko te muuten sanoa Hunspotin ja Karviksen osalta, että tullaanko heitä näkemään Kanaliigassa? Esim. Se kuin kakkosjoukkuessa nyt tulevilla kausilla vai? Mulla on ainakin semmoinen käsitys, että tai siis rehellisesti sanottuna en tiedä. Okei. Okay. Mutta Hunspotti ainakin mitä odotettavimmin tullaan näkemään sitten meikäläisen kanssa kyllä selostamassa. Joo. Tai tälleen me ollaan ainakin puhuttu. Joo. Että jatkettaisiin selostamista. Joo, näin mä kanssa vähän ymmärsin, että Hunspotti ei ehkä jatka, mutta eihän sitä ikinä tiedä. Kevää se on pitkä matka, ehkä se rupeakin pelilaitumet taas kiinnostaa, ehkä se haluukin sitten pelitellä siellä, mutta että kyllä mä Karviksesta sen verran, että mä uskon, että se varmaan tullaan vielä näkemään, että kyllä se ainakin puhuu. Että se katsoo, jos se saisi vielä tuosta kakkosporukasta repästyä jonkun aktiiviporukan itselleen, että ne tulisi sitten pelittää, mutta että mä en tiedä siitä sen syvemmin, että on, mihin suuntaan se on menossa, ja niin kuin sanottu, niin kevään se on pitkä matka, mutta kyllä mä uskoisin, kyllä mä luulen, että siellä on sen verran nälkää vielä ukoilla ainakin että takana, että eiköhän ne halua tulla pelaamaan, jos on vaan mahdollisuuden siihen saa. Joo. No se jää sitten keväälle nähtäväksi, ja niin. Jännittävää. Mitä niin seuraavaksi tapahtuukaan? Että kyllä. Ehkä sieltä tulee sitten se uusi mestarijoukkue kuitenkin niin vielä. No nimenomaan sitä jään tässä miettimään, että never say never myös siinä asiassa. Joo. Nyt meillä on toi All Stars tulossa tässä tulevalla viikolla ja Kuupothan sä oot siellä mukana. Joo. Sä valitsit Pekimonin kapteeniksi, joka valitsi sut joukkueeseen. Joo, se mä en siis ihan odottanut, että näin tässä pääsisi käymään, jos rehellisiä ollaan. Mutta katsoin sitten draftitilaisuutta itse siinä ja sitten mä olin just niin kuin 5 minuuttia ennen draftia laittanut Pekimonille viestiä, että hei, tuot niin kuin
eri joukkoita. Et jos saat tuolta jonkun jätkän, niin se voi olla hyvä pikki, että laitoin sarjatasot erikseen siinä ja muutamat niistä joukkoista. En maininnut Securitasta siinä erikseen sitten Mastersin tasolta ja silleen näin. Sitten kun tuli ensimmäinen pikki Pekimille ja meikäläisen nimi lätkähtää siihen tauluun, niin laitoin vaan Pekimille. No, kiitos pikistä. Katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. No, millä fiiliksillä nyt sitten lähette tällä joukkoon? Niin, siis ihan totta kai mielenkiinnolla ja lähdetään totta kai yrittää parhaamme. Ja itse ainakin ihan kiva päästä vielä tälleen, no, niin tosissaan pitää hauskaa. Hirveän hyvin sanottu, että tosissaan pitämään hauskaa. Mieltä no sitähän mä... se on. Hmm. Siellä törmättä tähän väliin pakko mainostaa, että tuolla kanali, joka Instagramissa on pikkusen sellaista, mitenkäs sitä sanoisi, vihjettä, että mitä ne taitopelit tulee olemaan, niin sieltä voi käydä vähän vilkuilemassa myöskin, että mitä tapahtuu huomenna ja mitä nähdään sitten tiistaina All Starsissa pelien välissä sitten aina sitten tuolla Twitchin puolella. Että mielenkiintoinen päivä tulossa tuosta tiistasta. Joo, sitten ei varmaan, ehkä vielä loppuun kysytään kuitenkin, että kun teillä nyt kuitenkin molemmilla ainakin tauolle jäämässä kanalli ikalla, niin tuleeko mieleen joku semmoinen erityinen muisto näistä kaikista kausista, mitä olette täällä painanut menemään, että ihan niin kuin mitä tahansa tulee mieleen. Mulla on ehkä kaksi semmoista, niin kuin, jotka voisi nostaa ylös. Joo. Ihan ensimmäinen kanapelipäivä koskaan ikinä, mitä ollaan pelattu Letun kanssa. Siinä oli, meidän lisäksi olisiko ollut Hard Bandit, ja en muista nyt neljättä, en ole varmaan edes Hard Banditistäkään, mutta sen pelipäivän jälkeen niin, se suora nosto sitten ylemmässä sarjatasolle, ja siitä vielä sitten kyseisen kauden voittaminen sitten lopulta, niin se oli aika hauska ja mielenkiintoinen kokemus kokonaisuudessa. Aika hurja tapa aloittaa kyllä kieltämättä. Huhhuh. Joo. Joo. Mitä tuohon sanoo? Se oli kova pelipäivä se ensimmäinen kyllä. Ei siinä mihinkään auta. Niin kuin, paljon mahtuu erilaisia tilanteita niin kuin pitkin poikin niin kuin kausia. Mitään sen kummemmin ehkä osaa ottaa esille. Mutta ehkä just se ensimmäinen pelipäivä. Ikin just siinä heti jää ensimmäinen peli, että mulla on sieltä rekordi, mitä ei ole rikottu vielä, eikä sitä varmaan rikota ihan heti. Tai en tiedä, ehkä jollain alemmalla sarjatasolla se saattaa tapahtua, mutta mä en usko, että Mastersissa kukaan pystyy ottaa yhteen peliin 16 jätkää. Se jäi niinku itselle sellaisena henkilökohtaisena, ja se oli vielä ensimmäinen peli niinku kaiken kaikkiaan niinku koko liigas, että tultiin aika silleen niinku stormaten tähän liigaan messiin. Ja sitten sen päivän kokonaissaldo mulla oli 32 tappoa. Ja sen jälkeen sitten heti pelien jälkeen johtoportaasta herran 47 tuli sanomaan, että te lähdette nyt sitten tuonne Mastersiin ensi viikolle, että unohtakaa nämä loput pelit täällä, että ei tässä ole mitään järkeä. Sitten pelattiinkin Mastersiin, niin se oli semmoinen muisto. Sitten oli tietysti se, oliko se viime kaudelta, kun pelattiin sitten joukkueena se iso peli, että mun spottihan jäi siihen heti alussa, ja me silti pelattiin se, oliko se 26 härkää vai mitä me nyt saatiin siitä pelistä, minkä saa pirikko tällä kaudella. Niin, tai kun se oli shooting rangeillä. Mutta anyway, niin lähinnä ehkä se oli semmoinen niin kuin sitten taas joukkuesuoritus, että mun spotti jäi heti alkuun, me kolmella kuitenkin pelattiin se peli, ja sitten se oli vielä noin levoton peli, niin ehkä se oli sitten semmoinen niin joukkueen niin iso onnistuminen, että kolmella äijällä pystyttiin painamaan kaikki pistin numeroit tauluun ihan huolella siinä pelissä, niin se oli ehkä se meidän niin joukkuesuoritus. Ja sitten toi henkilökohtainen sieltä ekalta kaudelta, niin ne on ehkä mun semmoista kaksi parasta, mitä tässä nyt määrittelee. Et paljon muitakin sekoiluja mahtuu sekaan, mutta niin kuin, ne on ehkä sitten, ei ehkä ihan niin arvokkaita, mutta hyviä muistaa silti. Ja mulla oli siis nimenomaan toisena tämä kyseinen sama massiivinen kanapeli. No, selkeästi olette yhdessä suorittanut koko kanaliikan ajan. Joo. Upea kuunnella jotenkin tommosia, että
Ja just tuu että vielä samat jutut mielessä sieltä, niin kuin mitkä, niin aika siistiä. Mutta ei siinä, hei, tämä haastattelu alkaa varmaan tulemaan loppupuolelle, niin olisiko loppu vielä jotakin terveisiä, mitä haluatte lähettää muille pelaajille tai äitille tai ihan niin kuin mikä tuntuu hyvältä? Tässä kuppis ensin. No, toivottavasti ainakin meikäläinen tulee näkemään teitä siellä, millä sarjatasolla nyt tuunkaan sitten ikinä selostamaan seuraavalla kaudella. Ja kiitos niin kuin ihan tästä edesmenneestä kaudesta niin, kaikkia pelaajia, jotka siellä on nyt ollut meitä vastassa. Ja yksi, mikä niin kuin kokonaisuutena niin pitää sanoa, niin Kanaliiga ja se, että on löytynyt tietynlainen joukkue omasta työpaikasta ja Lettu saattanut siinä messissä ja totta kai Huspot ja Karvis ja ketä meitä nyt on ikinä ollutkaan siinä, niin mun mielestä on aikamoinen huikea niin kuin kokemus kokonaisuudessaan saada semmoinen yhteisö ja yhteisöllisyys nimenomaan työpaikalta. Ja se on mun mielestä tosi siistiä. Ja se on Kanalin kansilta. Joo. Samaa mieltä nimenomaan just toi, että en mä tiedä, olisiko tämä Kanaliiga tuntunut Kanaliigalta ehkä sitten, jos ei olisi oltu samasta paikasta. Että kyllä se niin paljon toi niihin työpäiviinkin lisää sisältöä, just noin kriisipalaverit ja kaikki mahdolliset kampapiinerin mutustelut ja kahvinkeitot siellä, kun päästiin kesken ja pälpättää ja ihmettelee ja niin miettii, miten me nyt löristiin toi homma noin pahasti tai mitä me tehdään ensi kerralla toisiin. Ja niin kuin, kyllä se oli iso juttu, mutta itse kanssa kiitokset haluan sanoa ennen kaikkea omalle joukkueelle, Kuupothalle kanssa editen, että siis on 3. asti ensimmäisestä päivästä lähtien Kuuppi, se on niin kuin pysynyt messissä. Ja nyt onneksi löydettiin lopulta ne 2 puuttuvaa palikkaa vielä tuohon meidän niin kuin koneistoon, että saatiin tämmöinen hyvä 4 ukon tandemi pyörimään, missä kaikki haluaa oikeasti tulla serverille ja suorittaa siellä kanssa. Vaikka mä märisinkin aina tietyllä tapaa vähän ehkä raskaastikin väliä, että ei saakeli, kun nyt menee vähän vihkoa tämä juttu. Mutta äijät on jaksanut sen taapertaa ja kuunnella sen länkytykseen ja suorittaa siitä huolimatta päivästä toiseen, niin se on ollut kyllä huikeeta. Sitten kun oma joukko on kiitetty, niin totta kai sitten ihan niin kuin koko Kanaliiga, niin kuin koko pubki-yhteisö, että ketään väheksymättä yhtä, että on, niin kuin, on selostajat ja pelaajat ja kaikki mahdolliset. Niin kyllä se on niin kuin luonut tästä yhteisöstä sellaisen, että tässä on todella kiva olla. Niin kuin ihan mikseillä, missä tahansa ollaankaan, niin on kyllä niin kuin hyvä meininki kaikkialla koko ajan, että on niin kuin huikeat porukkaa liika täynnä, että niinku en missään muualla mieluummin vaikuttaisikaan. Niinku voi sanoa, että mä oon pelannut ehkä PUBG Finlandilla joskus niinku kaikkien näinä vuosina, niin ehkä 2 tai 3 sellaista mix-peliä ei kiinnosta sillä lailla. Mutta jotenkin tässä on tämä yhteisön meininki, niin ihan semmoinen, miksi kanavalle menee pyörimään pelaamaan porukkaan kanssa. Aina on hyvä meininki, kukaan ei määrisi mitään ylimääräistä siellä. Jengi on niinku asiallisia toisiaan kohtaan ja niinku, se on jees. Että isot kiitokset koko Kanaliigalle, ei muuta. Siitä tulikin tosi hyvät kehut vielä tavallaan Kanamikseen kohta. Että tulkaa ihmeessä kaikki, että tämänkin videon kattoo, niin Kanamikselle tuonne Kanaliigan PUBG-discordiin pelailemaan. Aika hyvä meininki tosiaan iltasi. Paljon porukkaa pelaamassa. Mut joo, kiitos tästä ja kiitos. Kaikkea hyvää seuraaviin haasteisiin. Ja nähdään sitten tuolla All Starsin puolella. Ja missä kaikkialla nähdäänkään. Kiitos. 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 Voi, tulee kyllä ikävä se kuin joukku, että. Joo, jotenkin aika semmoinen. Kuten tuossa tuli sanottu, niin semmoinen eräänlainen aikakauden loppukeltämä. 2 kautta, eli käytännössä vuoden verran hyö on tuolla dominoinut kentillä. Ja no, joo. Nyt on jonkun muun vuoro sitten. Niinpä, ja sitä ennenkin. Niin, ei voi tietää tietenkään. Mäkin olen itse fanittanut Lettua siitä asti, kun mä oon ekan kerran kuullut sen kommentoivan jossain striimissä pelejä. Ja olin kyllä silloin tosi vaikuttunut. Ja on ollut tosi siistiä, kun olen itsekin päässyt pelaamaan oma idolinsa kanssa joskus mikseillä tai muualla, että miten tommonen pro-pelaaja voi pelata tämmöisen noobien kanssa. Niin, siinä oppii ihan kummasti, kun pääsee pelailemaan tommosien kokeneempien konkareiden kanssa tuolla Kanamikselläkin usein, vaikka minkä näköistä osujaa aina välillä ilmestyy. Siitä on hyötyä. Niinpä. Toivottavasti myös niille kokeneemmille konkareille ehkä jotakin uusia temppuja saattaa oppia. Niin,
autotemppuja. Renkaiden puhkomisia. Ja, niin, tämmöisiä tärkeitä asioita oppivat sitten yökin. No joo, se siitä. Joo, no toinen aihe, mistähän me äsken jo sivuttiin, niin All Stars. Niin, All Stars alkaa siis hetkinen, nyt eletään tällä hetkellä sunnuntaita, eli All Stars ihan huomenna kuvataan taitokisat, 4 erilaista lajia, josta yksi pelaaja per joukkue osallistuu jokaisen lajiin. Ja huomenna ei ole siis mitään striimiä tai mitään kuitenkaan, että se vaan kuvataan ja tiistaina sitten, kun varsinaiset All Stars -pelit pelataan, niin sitten niiden välissä näytetään tauoilla aina näitä taitokisoja. Joo. Ja tiistaina striimi alkoi 6:30. Joo, huomatkaa, huomattavasti normaalia aikaisempi aika. Kannattaa mennä ajoissa töihin, että kerkee katsomaan lähetystä. Joo. Ja pelaamassa, niin pitää tulla katsomaan. Ja niin, ei varmaan muuta All Starsista. Odotan kyllä jännityksellä. Niin. Oma odotan jännityksellä myös. Se nyt on tärkeintä, että Desan joukkue tuhotaan, mutta mulla ei ole niin. Desan joukkue tuhoaa teidät. Ei, sinulla virhe kävi tuossa. Kävi virhe sinulla. No, selvitetään se sitten tiistaina. Mutta Joo. Mullahan siis ei ole muuta kuin hävittävää. Niin, totta kai. Hallitsevana Kanatalk-mestarina. Niin, toisaalta teillä on nyt, katoin vähän Discordin, että vähän reenannut niin paljon, että jos työ häviätte, niin osa aikana on nyt hävitä tuommoisen harjoittelun jälkeen. Niin, me reenattiin viimeksi ja me voitettiin teidät selkeästi. Ihan vinkkinä vaan. Mennäänpä johonkin muihin aiheisiin. Pieni mainos. Menetkö sinä sanattomaksi? Palataan tähän myöhemmin. Niin, haluan vielä vähän mainostaa. Eli meillähän kävi aika ikävästi tuossa pari päivää sitten. Kanastat siinä avattiin duoturnaus ja kävi niin ikävästi, että se meni täyteen melkein heti. Se kävi niin ikävästi, että me ei ehty edes ilmoittautua sinne. Eikä moni muukaan. Tuossa vähän kyselyä tehtiin Discordin puolella ja ilmeni, että aika paljon olisi vieläkin kiinnostuneita duoa ilmoittamaan, mutta sitä ei nyt oikein voi lähteä muuttamaan tai laajentamaan, kun ihmiset on kuitenkin varaillut vapaa-iltoja noille pelipäiville. Niin se on nyt sellainen, ja kaikki, ketkä ei ole pelaamassa, niin tulee tietenkin innolla katsomaan striimiä, ottamaan niitä klippejä, mistä mainittiin. Mutta sitten tuossa jokin aika sitten, oliko ilta vai kaksi sitten, sinne Kanastatsin puolelle ilmestyi myöskin 23 vuoden ensimmäinen duoturnos, eli tammikuun starttaa duo-meiningeillä vielä ennen kuin sitten varsinainen liigakausi mahtuu. Eli sinne tammikuun duo sitten kaikki ne, jotka eivät tähän joulukuun turnajaiseen mukaan päässyt. Kyllä. Joko olet laittanut ilmoittautumisen? No en ole vielä. No en ole ehtinyt katsoa päiviä sieltä. Menee, niin... Se on kyllä totta, mutta täytyy tarkistaa päivät työkaveritten kanssa. Just näin. Eli tee kuten Desa ja kysele työkaveritten. Kyllä. Pitkä jakso tuli meillä taas paljon asiaa ja vähän semmoinen pieni haikeus kanssa tuosta sekuuritakseen. Itketäänkö vielä yhdessä? Ei siihen meidän ryhdy, mutta aika hieno kuitenkin. Sano nyt taas jotain älykästä tähän loppuun. Jotain älykästä tähän loppuun. Näihin kuviin ja tunnelmiin jatketaan ensi viikolla. Kiitos, palataan. Heippa. Moi moi.